Hyvä pohjoissavolainen keskustaväki. Vuosi 2014 alkaa olla paketissaan ja on aika kääntää katseet jo alkavaan vuoteen. Vuosi 2015 tulee olemaan monella tapaa työntäyteinen. Eduskuntavaalit ja järjestön uudistaminen ovat toiminnan keskeisessä roolissa. Eduskuntavaalit 19. päivä huhtikuuta ja meillä on upeat ehdokkaat Savo-Karjalan vaalipiirissä. 9 ehdokasta täältä Pohjois-Savosta ja 7 Pohjois-Karjalasta. Hyvällä yhteistyöllä Pohjois-Karjalan piirin, kaikkien kunnallisjärjestöjen, sisarjärjestöjen ja paikallisyhdistysten kanssa mahdollistaa sen, että pärjäämme tulevissa vaaleissa. Vaalit ovat yhteinen savotta ja meidän jokaisen panosta siinä työssä tarvitaan. Eilen tuli Ylen mielipidemittaus ja mielipidemittauksen mukaan puolueen kannatus on tällä hetkellä 26,8%. Gallupit ovat galluppeja ja vaaleihin vielä aikaa. Pidetään jalat maassa ja tehdään hyvää työtä vuonna 2015, niin kyllä eduskuntavaaleissa me menestymme ja järjestö on elävä. Näillä sanoilla toivotan kaikille oikein hyvää, turvallista ja menestyksekästä vuotta 2015.